ilon sydämen, suo se ihanasti meille ilon. Kerran vuoteen lauletaan ja sydämestä juhlitaan, kun ystävät on ihanat. Sä kosketaan, ei kurkitaan, niin hämmästy, kun ystävyyden ilot oivallaat. Voi, on päivä ilon tän, ilon sydän ystävän, tuo se päivä aina meille. Ilon! Saan mä ilon sydämen, annan ilon sydämen. Hauskaa on, kun saan mä tuoda ilon. Hauskaa on, kun saan mä tuoda ilon. Hauskaa on, kun saan mä tuoda ilon. Joo! Sydänystävän päivä on paras päivä ikinä. Jäljellä on enää yksi ilon sydän. Totiset topaasit, olettepa te vikkeliä. Minä vasta aloin jakaa omia ilosydämiä ystävilleni. Homma helpottaa, kun laulaa samalla. Ammattilaisvinkki. Oh. Sininen, minun lempivärini. Ymmärrän kyllä, Ynseä. Se on kaunis. Minusta myös pinkki on. Pidän siitä, koska tulen siitä iloiseksi. Ja sinä pidät sinisestä, koska tulet siitä synkeäksi. Ynseä, sain ajatuksen. Kokeillaan yhtä juttua. No, olkoon, kun kerran nyt pyydät. Toire, mitä sinä teet? Mitä tapahtuu? Mitä nyt tapahtui? Ei aavistustakaan. Violettia, ei paha. Tämähän on ihan hauskaa. Viimeinkin olemme yhtä mieltä jostain. Violetti sade voittaa kaiken. En ole nähnyt sinun nauravan noin. Se on söpöä. Violetti sade, no menettelee kai. Ei se ainakaan surulliseksi tee. Jee! Voi violetti vesisade, miten miellyttävää nähdä teidät kaikki täällä! Sateenkaarikuningas, eikö violetti sade olekin ihmeellinen? No totisesti on! Melkein unohtui! Muutatko violetin sadepilven superhyper suureksi? Munnin matkaan! Zup, zip, zup, toiveet reppuun, hop! Fantastinen fuksia! Kiitos, Tuire, kun pelastit päivän ja teit siitä aivan erityisen. Maistuisiko herkku? Leivoin jotain erikoista. Arvaa mitä? Sä olet sinä. Joo, nämä ovat kattikeksejä. Sain idean peilistä. Minkä kohdan minä söisin ensin? No, korvat tietysti. Hyvä valinta. Hei, tämä maistuu vähän vansikalta. Tarjotaanko juhlissani vansikkakakkua? Odota, niin sitten näet. Jossa on hytkyhyytelöä ja pallokumikuorrute. On, koska olen paras ystäväsi. Tietenkin tiesin, että haluaisit juuri niitä makuja kakkuusi. Luvassa ei suinkaan ole mitään perus ihamarjakakkua. Voi Bartleby, tunnet minut tosi hyvin. No niin, Bartleby, nyt taitaa jo riittää. Vielä yksi juttu kruunaamaan komeus. Kalapuffi keksi. Wow, wow. Nyt en voi laittaa tätä juhliin. Et olisi laittanutkaan sitä, sillä hankimme sinulle uuden asun. Niinkö? Mutta vasta sitten, kun jäätelö on syöty. Otan haasteen vastaan.
asuni. Vetääkö se vertoja tälle? Aivan ihana! Tuossa upeassa asussa olet juhlien tähti. Okei, Pam Pam. Oletko valmis panemaan nupit kaakkoon? Mhm. Lähetetään musiikki koko valtakuntaan. Se onnistuu! Pelastit superhyber tanssibailut! Kiitos, Tuire! En olisi palannut lavalle ilman sinun apuasi! Jep. Ihan kohta aivan kaikki tanssivat. Auttaisi, jos joku auttaisi heidät apuun. Sinulla on faneja! Olet oikeassa, Tuire! Tanssiminen muiden kanssa on kivaa! Olet taitava tanssija, Griselda! Tämähän ovatkin oikein superhypertanssibailut! Kiitos, Tuire! Autan mielelläni, majesteetti! Mainiota, Peru! Takaisin reppuun! Tiesin, että hoitaisit homman! Kiitos, B. Griselda, tuo oli tosi kiltisti tehty. Pärjätkö varmasti puolikalana? Tai siis merenneitona? No, oli ihan kivaa saada välkkyvä häntä. Ja aloin jo oppia vähän uimaankin. Mutta rakastan hienoja kenkiäni ja lenkeä Frukini kanssa. Valitan. Viimeinen toiveeni ei taida pystyä muuttamaan sinua prinsessaksi. Mitä napsia nyt tekee? Mistä on kyse? Ai, napsian taikajutskan jumissa tuolla. Kolmikärkikö, jolla se taikoi sinut merenneidoksi? Tietty, mutta simpukka nappasi sen eikä anna sitä takaisin. Voimme ehkä auttaa. On kolmannen toiveeni aika. Zip, zap, zup, mä valitsen sut. Herätys, Shim Shim. Toive toteudu. Shim Shim, joka kiemurtelee. Mitä se auttaa? Muistatko, kun Shim Shim kutitti minua toivepuussa? Ehkä kutitus voisi saada Action Simpukan löysäämään vähän. En tajua vieläkään. Et voi nauraa suu kiinni. Lopeta! Eli jos Simpukka nauraa, se aukeaa. No niin, Shim Shim, kiemurtele vaan! Shim Shim hyökkää. Klassinen nopea hidas, nopea kutitus. Oi, Simpukka blokkaa. Ketään ei naurata tänään. Shim Shim panee pökköä pesään. Simpukan on vaikea olla piittaamatta. Shim Shim kutittaa yltä päältä ja kaikkialta, eikä aio hellittää yhtään. Simpukka ei enää kestä ja... Simpukka on auki, ihmiset! Simpukka on auki! Napsian pitää enää viimeistellä homma. Se lähestyy. Otava! Sinä onnistuit, Shim Shim. Hyvää työtä. Takaisin reppuun. Shim Shim. Napsian pitää vielä tehdä taikansa. Kiitos, Napsia. Tiesin, että onnistuisit. Hienoa, että olet taas oma itsesi. Ihanaa olla taas ystävieni kanssa. Voidaanko nyt jatkaa ystävyyspäivän juhlimista rannalla? Meri tekee levottomaksi. Hetki vain, Napsia. Tämä on sinulle. Olet ansainnut sen, minun ystäväni. Kiitos hyvästä kyydistä, Syvis. Takaisin reppuun. Mahtava ystävyyspäivä. Pidimme yhtä niin kuin hyvien ystävien kuuluukin. Lopeta. Ystäviä ollaan. Tiedetään. Riittää jo. Parasta oli se, että Griselda aloitti uuden ystävyyspäiväperinteen. Niinkö? Hanki uusi ystävä. Jep. Olen aika ihmeellinen. Tyypillistä, Griselda. Meillä on hirveästi herkkuja.
Bugivugeja, kääretorttua, pipapippureita, pipakuppeja, luumumarjoja, torutorttuja, sasuunirakeita ja... Jep, otin mukaan lempiherkkuasi, kalapuffikeksejä. Kalapuffikeksejä! Kiitos, Tuire! Ryhmähali, minä, sinä ja puffit. Nämä ovat onnen kyyneleitä. Pardon me. Oi kalapuffit, kalapuffit. Miten pystyin elämään ilman teitä? En pystynyt, niinpä niin. Mitä? Jeti! Se taitaa halata keksisi. No, siinä hän haluaa. Vahdin piknikkoria kaikilla 9 hengelläni. YKKNE! YKKNE! Ei hätää, Barlobi. Kuningas palaa hetkenä minä hyvänsä. Hetkenä minä hyvänsä. Mitä? Kalapuffit ovat herkullisia. Terve, Barlobi. Sateenkaari kuningas, tuli takaisin. Niin tulin. Maistuuko kääretorttu? Oi, maistuisi oikein hyvin. Sinunhan piti estää jätiä, jätejä syömästä piknikkieväitämme. Hei, terve. Mitä tapahtui? Jetit eivät ole hullumpia otuksia, joten päätin jakaa herkut niiden kanssa. Sitä paitsi, tiedän millaista on olla nälkäinen. Ei kai sinua haittaa, kuningas. Ei lainkaan, Barnaby. Haps, nam nam. Kun on kiltti muille, muutkin ovat kilttejä. Vai mitä, Tuire? Pitää paikkaansa, sateenkaari kuningas. Rocky, otatko kalapuffikeksin? Olipa suurenmoisen sateenkaaren värikäs päivä! Löysin yhden! Kiitos, Bartleby! Tässä taas piirakka, vuokamajesteetti! Hieno juttu! Saamme lisää namimarjapiirakoita jetikevääseen. Jetikeväiseen? Niin, keväällä jetit heräävät talviunestaan. Niillä on kova nälkä ja ne rakastavat namimarjoja. En saa kattilaa päästä! Noin, vihdoin. Piirakkataikina on valmis. Erikoistoimitus, namimarjoja. Bartleby, voisitko hakea namimarjoja? Marjatko, haen ne heti, majesteetti. Haen ne heti, majesteetti. Kiitos. Namimarjat ovat tässä. Ja nyt ne ovat poissa. Astia on tyhjä. Tyhjäkö? En tajua. Astia oli täynnä ja yhtäkkiä se oli tyhjä. Kas vain. Onneksi jäljellä on yksi pikkumarja. Tervehdys, pikkumarja. Tuoksut hyvältä, herkulliselta. Oi, jätiystäväni heräsivät etuajassa. Niin paljon etuajassa, että namimarjapiirakat eivät olleet valmiita. Ilman piirakoita raukkaparat melkein nääntyivät nälkään. Hyvin toimittu, etsivät Tuire ja Barnaby. Ratkaisitte mysteerin. Niin, ne katuvat valtakunnan kaikkien marjojen syömistä. Ai, niin minäkin kadun. Huolet pois, isot karvaystäväni. Me ymmärrämme nyt. Kiitos! Entä jos jätit heräävät etuajassa ensi keväänäkin? Mitä jos silloinkaan ei ole piirakoita? Sitten ne vievät taas kaikki marjat. Safiirin sini, Tuire, se tosiaan on ongelma. Onko ideoita? On minulla yksi iso idea. Mamma Jeti, anna vauvalle marja. Etutassu liilaan. Minun pitää yllättää tuonne asti. Onko tuo? Ei voi olla totta. Mikä se on, Bee? Viestihiiri. Viestihiiri? Wow! Sillä täytyy olla salainen viesti minulle. Wow! Jäi Bartlebyn kynsiin.
Kiinni jäi! Wow, tadaa! Mikä viesti on? Keneltä se on? Maailman salaperäisimmältä ryhmältä. Kattinatilta. Katti miltä? Kattinatilta. Mestari Bartleby, kattinatti kutsuu sinut luokseen. Seuraa viestihiirtä mustan täbin dojoon. Vipinä, kinttuihin, Tuire! Hidasta, Bartleby! En voi päästää hiirtä silmistäni! Pakko päästä dojoon! Mikä dojo on? Se on paikka, jossa kissat harjoittelevat tullakseen ninjoiksi! Hajaa! Vedin lipat! Tuleeko sinusta ninjakatti? Minä olen jo sellainen! Ainakin ihan vähän! Minulla vasta keltainen ninjavyö! Olen siis aloittelija! Nyt voin yrittää saada punaisen ninjavyön, vaikka sen menisi miten kauan. Kestääkö se kauan? Tarkoittaako se, että olet poissa pitkään? Tulen takaisin uusien makeiden ninjamuuvien kanssa. Niin kuin hajaa, miau ja sellaisten. No okei sitten. Nuo muuvit ovat aika cooleja. Voi ei, kadotimme viestihiiren. Ei, emme kadottaneet sitä. Olemme perillä. Kattinatti. Hei, minä olen Tuire. Tunnette Bartlebyn? Minä olen Varjo. Ja minä Hopea tässä. Tervetuloa mustan tävin dojoon. Wow. Punainen vyö, punainen vyö. Saan punaisen vyön. Jos läpäiset lukuisat testimme. Siihen asti voit hyvästellä ystäväsi. Ai, selvä. Minun tulee sinua ikävä, Tuire. Minunkin tulee ikävä sinua, Bee. Tiedän, että pärjät hyvin. Heippa, ystävä. Nähdään pian. Nyt olet punaisen vyön kattinatti. Kiitos, oi kattinatin mestarit. Tosi ystäväsi odottaa. Katso, Tuire! Olen punaisen vyön kattinatti! Kukaan ei nähnyt tuota. Kaikki hyvin. Okei, mennään leikkimään. Ninja katti tai ei, olet yhä sama tuttu ja rakas Bartleby. Tuo näyttää toiveelta. Outoa. Yks. Wow, se taitaa olla toive. Varo! Onpa hieno ninja-asento. Kiitos. Tuire, Bartleby, poistin niminen toive on kadonnut. En ehtinyt opettaa sitä hallitsemaan voimiaan. Se säikähti. Ja lähti jonnekin. Niin ei ole aiemmin käynyt. Voi ei! Hirvittävää! Olkaa kilttejä ja tuokaa poistin takaisin toivepuuhun ennen kuin se häivyttää koko valtakunnan. Me teemme kaikkemme, Sii. Tuire, poistin suuntaa tuonne päin. Ja kotimme on siellä päin! Menoksi, Bee. Seurataan tuota toivetta. Poistin, odota! Älä poista kotiamme! Älä hävitä sitä! Lokoisa kissan luukkuni! Voi ei! Lepotäkkini oli tuolla. Kalapuffi keksini. Lempipehmo tyynyni. Voi, nyt minun pitää ottaa nokoset varapehmo tyynyllä. Aivan kamalaa. Hyvä idea, Bee. Pannaan poistin nokosille. Poistin! Haluaisitko ottaa torkut? Voi, Bee. Tämä on hirveä, Tuire. Katti ilman häntää on kuin katti ilman vaatteita. Hetkinen, enhän minä käytä vaatteita.
Oi, kuin huomaavaista. Hetki, ei köydestä ole hännäksi. Älä sure edesmennyttä häntäsi. Hups, tarkoitan, että ei hätää. Kun saamme poistimen vietyä takaisin toivepuuhun, kaikki palautuu ennalleen. Palautuuko myös häntäni? Vannotko? Minä vannan. Ennalleen kaikki palautetaan! Askel taaksepäin nyt ota. Menneisyyttä näin rautaa. On toisenlainen kilpa tää. Nykyisyys näin taakse jää. Voi löytää kaiken kadonneen. Kelaa ja mieti vaan. Mitä teitkään aikoinaan? Kun käytät päätä ja ajattelet. Kohta tiedät, mitä muista et. Eikä muisto unhoon jää. Taakse astu. Taakse kelaa. Palaa, palaa. Aikaa selaa. Kadonneet, mut tärkeät. La la la, la la la. La la la. Askel taakse ja siinä kaikki on. Häntäni, sinä palasit. En enää koskaan päästä sinua silmistäni. Näen sinut nytkin. Tuire ja Bartleby, kiitos, että toitte poistimen takaisin toivepuuhun ja palautitte toivepidaan ennalleen. Kaikesta muusta puhumattakaan. Olet ikku. Kaikki näyttää taas olevan ennallaan. Kiitos, pikkuapurit. Sain häntäni takaisin. Niin, no, munahan on muna. Mutta tämä jäätelötötterö on ihmetys. Katso, Tuire. Monimaku megapallo monsteri tuutti. Vielä ehtii. Ei tipahtanut. Ensimmäinen kilpailuni. Linja-auto päätettelyt. Mene jo, tuomari Tuire. Pidä hauskaa. Oi ei. Munis ei enää pidä kovista äänistä. Minä hoidan. Mene töötöttelyihin, niin minä pööpöilen Muniksen kanssa. Kiitos, Bee. Palaan pian. Ei kissan työ tekemällä lopu. Kuka on Munis? Siinä olet Munis. Jep. Olen taas silkkisen upea kissa itseni. Tuire! Kiva saada sinut takaisin, Bee. Olit viimeinen. Kaikki ovat taas palanneet omiksi itsekseen. Helmeä! Mutta missä kuoris on? Tässä näin! Emo! Se on vietävä emolleen tippi-tippi vuorelle, ettei se suukottele enempää. Ei haaskata aikaa! Pinotari emo, hoi! Toimme tuliaisia festivaaleilta! Auttoikohan tämä? Se selviää vain yhdellä tavalla. Saanko? Kiitoksia. Eipä kestä. Se auttoi. En ole tipu. Entä minä? Kiitos. Tadaa! Poppa pipa pippureita. Se on kai neljäs suosikkiherkkuni. Ensin tulee kalapuffikeksit. Kalapuffikeksit ärtsyjuuston kerran ja ekstra kevyt puffiset kalapuffikeksit. Hetkinen! Poppapyhä pippurit. On! Sasuunimehupallot. On! Haitaripillit. Eikö? Kiitos, pikkuapurit. Siis on! Kaikki on valmista yökyläilyä varten. No niin, herkutellaan. Jaa, haitaripilli. Olen kuin prinsessa. Koskaan ei tiedä, vaikka paikalle tulisi oikea prinsessa. Paikalla ollaan. Griselda! Tarvitaanhan juhliin sinut. Niinpä. Missä Fruki on? Fruki-ihanus on täällä näin.
Haluatko jääkylmän sosuunimehun? Kyllä, kiitos. Mutta olisiko sinulla haitaripilliä? Kuinka huomaavaista, Tuire? Moikka vaan, juhlaväki! Kaikki on sujunut. Ihan suunnitelmien mukaan. Nyt kun sateenkaarikuningas vielä tulee. Siinähän kai onkin! Tervetuloa, sateenkaarikuningas! Oh! Hä? Oh. Teidän majesteettinne. Lumu on laventelista iltaa, Tuire ja Bartleby. Kylläpä jännittää päästä teille yökylään. Varmistin juuri, ettei mikään tärkeä unohtunut, kuten peitto tai tyyny tai... Jos he tarvitsee hammasharjaa, täältä pesee. Jaa, häntäharjani. Se olikin kateissa. Loistokapine. Purkkakin löytyi. Kuplapaukkua. Tahdotko? Hyi! Ei, kiitos. Ei se ollut hammasharja. Se on mukana. Oh, voi, mikähän se oli? Ei hätää teidän majesteettinne. Meillä on kaikkea, mitä tarvita saattaa. Taivaan siniset tatit! Tuire, tuolla tavoitteisiin tähtäävällä taipumuksellasi täytä toiveet täydellisesti. Samat sanat! Kiitos, sateenkaarikuningas. Peremmälle vain. Sateenkaarikuningas, onpa kiva nähdä. No siinä kaikki. Vieraat ovat paikalla. Näin. Tuire! Tuire! Simmut auki. Täh? Hei, tuoksuu ihan... Namimarjaletuilta. Paistoimme niitä sinulle. Kiitos, kun pelastit kaikki kaupunkilaiset. Ja kun muistit, että tykkään haitaripilleistä. Kiitos myös, kun toit minulle muukuseni. Voi! Kiitos teille. Onpa tosi hyvää. Maista sinäkin, Bartleby. Parasta. Lettua. Ikinä. Onpa herkkua. Muistakaa, pitää olla hiljaa. Ai niin, lipsahti mielestä. Hyvänen aika! Saanko esitellä sateenkaarivaltakunnan uusimman asukkaan? Grog! Eikä siinä kaikki! Sateenkaarivaltakunnan toinen uusi asukas on... Fluff! Ja Jörg! Kolmoset! Ja nyt, jetiperinteen mukaan, kaikkien on aika juhlia äänekkäästi! Suo se ihanasti meille ilon. Kerran vuoteen lauletaan ja sydämestä juhlitaan, kun ystävät on ihanat. Sä kosketaan, ei kurkitaan, niin hämmästyt, kun ystävyyden ilot oivallaat. Voi, on päivä ilon tän, ilon sydän ystävän, tuo se päivä aina meille. Saan mä ilon sydämen, annan ilon sydämen. Hauskaa on, kun saan mä tuoda ilon. Hauskaa on, kun saan mä tuoda ilon. Hauskaa on, kun saan mä tuoda ilon. Joo! Sydänystävän päivä on paras päivä ikinä. Jäljellä on enää yksi ilon sydän. Totiset topaasit, olettepa te vikkeliä. Minä vasta aloin jakaa omia ilosydämiä ystävilleni. Homma helpottaa, kun laulaa samalla. Ammattilaisvinkki. Oh. Sininen, minun lempivärini. Ymmärrän kyllä, Ynseä. Se on kaunis. Minusta myös pinkki on. Pidän siitä, koska tulen siitä iloiseksi.
Ja sinä pidät sinisestä, koska tulet siitä synkeäksi. Ynseä, sain ajatuksen. Kokeillaan yhtä juttua. No, olkoon, kun kerran nyt pyydät. Tuire, mitä sinä teet? Mitä tapahtuu? Mitä nyt tapahtui? Ei aavistustakaan. Violettia, ei paha. Tämähän on ihan hauskaa. Viimeinkin olemme yhtä mieltä jostain. Violetti sade voittaa kaiken. En ole nähnyt sinun nauravan noin. Se on söpöä. Violetti sade. No, menettelee kai. Ei se ainakaan surulliseksi tee. Jee! Voi violetti vesisade, miten miellyttävää nähdä teidät kaikki täällä! Sateenkaarikuningas, eikö violetti sade olekin ihmeellinen? No, totisesti on! Melkein unohtui! Muutatko violetin sadepilven superhyper suureksi? Munnin matkaan! Sup, chip, chop, toiveet reppuun hop! Fantastinen fuksia! Kiitos Tuire, kun pelastit päivän ja teit siitä aivan erityisen! Maistuisiko herkku? Leivoin jotain erikoista. Arvaa mitä? Se olet sinä! Joo, nämä ovat kattikeksejä! Sain idean peilistä. Minkä kohdan minä söisin ensin? No, korvat tietysti. Hyvä valinta. Hei, tämä maistuu vähän vansikalta. Tarjotaanko juhlissani vansikkakakkua? Odota, niin sitten näet. Jossa on hytkyhyytelöä ja pallokumikuorrute. On, koska olen paras ystäväsi. Tietenkin tiesin, että haluaisit juuri niitä makuja kakkuusi. Luvassa ei suinkaan ole mitään perusihamarjakakkua. Voi Bartleby, tunnet minut tosi hyvin. No niin Bartleby, nyt taitaa jo riittää. Vielä yksi juttu, kruunaamaan komeus. Kalapuffi keksi. Wow, wow. Nyt en voi laittaa tätä juhliin. Et olisi laittanutkaan sitä, sillä hankimme sinulle uuden asun. Niinkö? Mutta vasta sitten, kun jäätelö on syöty. Otan haasteen vastaan. Haluatko nähdä juhla-asuni? Vetääkö se vertoja tälle? Aivan ihana! Tuossa upeassa asussa olet juhlien tähti! Okei, okay, Pam, oletko valmis panemaan nupit kaakkoon? Mhm. Lähetetään musiikki koko valtakuntaan! Se onnistuu! Pelastit superhyber-tanssibailut! Kiitos, Tuire! En olisi palannut lavalle ilman sinun apuasi! Jep, ihan kohta aivan kaikki tanssivat. Auttaisi, jos joku auttaisi heidät apuun!
tanssiminen muiden kanssa on kivaa. Olet taitava tanssija, Griselda. Tämähän ovatkin oikein superhypertanssivailut. Kiitos, Tuire. Autan mielelläni, majesteetti. Ainiota peruu. Takaisin reppuun. Tiesin, että hoitaisit homman. Kiitos, B. Griselda, tuo oli tosi kiltisti tehty. Pärjätkö varmasti puolikalana? Tai siis merenneitona? No, oli ihan kivaa saada välkkyvä häntä. Ja aloin jo oppia vähän uimaankin. Mutta rakastan hienoja kenkiäni ja lenkejä Frukini kanssa. Valitan. Viimeinen toiveeni ei taida pystyä muuttamaan sinua prinsessaksi. Mitä Napsia nyt tekee? Mistä on kyse? Ai, Napsian taikajutskan jumissa tuolla. Kolmikärkikö, jolla se taikoi sinut merenneidoksi? Tietty, mutta simpukka nappasi sen eikä anna sitä takaisin. Voimme ehkä auttaa. On kolmannen toiveeni aika. Tsip, tsap, tsup, mä valitsen sut. Herätys, Shim Shim. Toive toteudu. Shim Shim, joka kiemurtelee. Mitä se auttaa? Muistatko, kun Shim Shim kutitti minua toivepuussa? Ehkä kutitus voisi saada Action Simpukan löysäämään vähän. En tajua vieläkään. Et voi nauraa suu kiinni. Lopeta! Eli jos Simpukka nauraa, se aukeaa. No niin, Shim Shim, kiemurtele vaan! Shim Shim hyökkää. Klassinen nopea, hidas, nopea kutitus. Oi, Simpukka blokkaa. Ketään ei naurata tänään. Shim Shim panee pökköä pesään. Simpukan on vaikea olla piittaamatta. Shim Shim kutittaa yltä päältä ja kaikkialta, eikä aio hellittää yhtään. Simpukka ei enää kestä ja... Simpukka on auki, ihmiset! Simpukka on auki! Napsian pitää enää viimeistellä homma. Se lähestyy. Sinä onnistuit, Shim Shim. Hyvää työtä. Takaisin reppuun. Shim Shim. Napsian pitää vielä tehdä taikansa. Kiitos, Napsia. Tiesin, että onnistuisit. Hienoa, että olet taas oma itsesi. Ihanaa olla taas ystävieni kanssa. Voidaanko nyt jatkaa ystävyyspäivän juhlimista rannalla? Meri tekee levottomaksi. Hetki vain, Napsia. Tämä on sinulle. Olet ansainnut sen, minun ystäväni. Kiitos hyvästä kyydistä, Syvis. Takaisin reppuun. Mahtava ystävyyspäivä. Pidimme yhtä niin kuin hyvien ystävien kuuluukin. Lopeta. Ystäviä ollaan. Tiedetään. Riittää jo. Parasta oli se, että Griselda aloitti uuden ystävyyspäiväperinteen. Niinkö? Hanki uusi ystävä. Jep. Olen aika ihmeellinen. Tyypillistä, Grisel. Meillä on hirveästi herkkuja. Bugibugeja, kääretorttua, pipapippureita, pipakuppeja, luumumarjoja, torutorttuja, sasuunirakeita ja... Jep, otin mukaan lempiherkkuasi, kalapuffikeksejä. Kalapuffikeksejä! Kiitos, Tuire. Ryhmähali, minä, sinä ja puffit. Nämä ovat onnen kyyneleitä. Pardon me. Oi kalapuffit, kalapuffit. Miten pystyin elämään ilman teitä? En pystynyt, niinpä niin. Hei! Mitä? Jeti! Se taitaa halata keksisi. No, siinä hän haluaa. Vahdin piknikkoria kaikilla 9 hengelläni. YKKNE! YKKNE! Ei hätää, Bartleby. Kuningas palaa hetkenä minä hyvänsä. Hetkenä minä hyvänsä. Mitä?
Kalapuffit ovat herkullisia. Terve, Bartleby. Sateenkaari kuningas. Tuli takaisin. Niin tulin. Maistuuko kääritorttu? Oi, maistuisi oikein hyvin. Sinunhan piti estää jätiä jätejä syömästä piknikkieväitämme. Mitä tapahtui? Jetit eivät ole hullumpia otuksia, joten päätin jakaa herkut niiden kanssa. Sitä paitsi, tiedän millaista on olla nälkäinen. Ei kai sinua haittaa, kuningas. Ei lainkaan, Bartleby. Kun on kiltti muille, muutkin ovat kilttejä. Vai mitä, Tuire? Pitää paikkaansa, sateenkaari kuningas. Rocky, otatko kalapuffikeksin? Olipa suurenmoisen sateenkaaren värikäs päivä! Löysin yhden! Kiitos, Bartleby! Tässä taas piirakka vuoto, majesteetti. Hieno juttu. Saamme lisää namimarjapiirakoita jetikevääseen. Jetikeväiseen? Niin. Keväällä jetit heräävät talviunestaan. Niillä on kova nälkä ja ne rakastavat namimarjoja. En saa kattilaa päästä. Noin. Vihdoin. Piirakkataikina on valmis. Erikoistoimitus, namimarjoja. Bartleby, voisitko hakea namimarjoja? Marjatko, haen ne heti, majesteetti. Haen ne heti, majesteetti. Kiitos. Namimarjat ovat tässä. Ja nyt ne ovat poissa. Astia on tyhjä. Tyhjäkö? En tajua. Astia oli täynnä ja yhtäkkiä, se oli tyhjä. Kas vain. Onneksi jäljellä on yksi pikkumarja. Tervehdys, pikkumarja. Tuoksut hyvältä, herkulliselta. Oi, jätiystäväni heräsivät etuajassa. Niin paljon etuajassa, että namimarjapiirat eivät olleet valmiita. Ilman piirakoita raukkaparat melkein nääntyivät nälkään. Hyvin toimittu, etsivät Tuire ja Bartleby. Ratkaisitte mysteerin. Niin, ne katuvat valtakunnan kaikkien marjojen syömistä. Ai, niin minäkin kadun. Huolet pois, isot karvaystäväni. Me ymmärrämme nyt. Kiitos! Entä jos jätit heräävät etuajassa ensi keväänäkin? Mitä jos silloinkaan ei ole piirakoita? Sitten ne vievät taas kaikki marjat. Safiirin sini. Tuire, se tosiaan on ongelma. Onko ideoita? On minulla yksi iso idea. Mamma Yeti, anna vauvalle marja. Etutassu liilaan. Minun pitää yllättää tuonne asti. Onko tuo? Ei voi olla totta. Mikä se on, Bee? Viestihiiri. Viestihiiri? Vau! Wow. Sillä täytyy olla salainen viesti minulle. Vau! Wow. Ha! Jäi Bartlebyn kynsiin. Kiinni jäi! Wow! Tadaa! Mikä viesti on? Keneltä se on? Maailman salaperäisimmältä ryhmältä. Kattinatilta. Katti miltä? Kattinatilta. Mestari Bartleby, kattinatti kutsuu sinut luokseen. Seuraa viestihiirtä mustan täbin dojoon. Vipinä kinttuihin, Tuire! Hidasta, Bartleby. En voi päästää hiirtä silmistäni. Pakko päästä dojoon. Mikä doja on? Se on paikka, jossa kissat harjoittelevat tullakseen ninjoiksi. Vedin lipat. Tuleeko sinusta ninjakatti?
Minä olen jo sellainen. Ainakin ihan vähän. Minulla vasta keltainen ninjavyö. Olen siis aloittelija. Nyt voin yrittää saada punaisen ninjavyön, vaikka sen menisi miten kauan. Kestääkö se kauan? Tarkoittaako se, että olet poissa pitkään? Tulen takaisin uusien makeiden ninjamuovien kanssa. Niin kuin hajaa, miau ja sellaisten. No okei sitten. Nuo muovit ovat aika kuuleja. Voi ei, kadotimme viestihiiren. Ei, emme kadottaneet sitä. Olemme perillä. Kattinatti. Hei, minä olen Tuire. Tunnette Bartlebyn? Minä olen Varjo. Ja minä Hopea tässä. Tervetuloa mustan tävin dojoon. Wow. Punainen vyö, punainen vyö. Saan punaisen vyön. Jos läpäiset lukuisat testimme. Siihen asti voit hyvästellä ystäväsi. Ai, selvä. Minun tulee sinua ikävä, Tuire. Minunkin tulee ikävä sinua, Bee. Tiedän, että pärjät hyvin. Heippa, ystävä. Nähdään pian. Nyt olet punaisen vyön kattinatti. Kiitos, oi kattinatin mestarit. Tosi ystäväsi odottaa. Katso, Tuire! Olen punaisen vyön kattinatti! Kukaan ei nähnyt tuota. Kaikki hyvin. Okei, mennään leikkimään. Ninja katti tai ei, olet yhä sama tuttu ja rakas Bartleby. Tuo näyttää toiveelta. Outoa. Yks. Wow, se taitaa olla toive. Varo! Onpa hieno ninja-asento. Kiitos. Tuire, Bartleby, poistin niminen toive on kadonnut. En ehtinyt opettaa sitä hallitsemaan voimiaan. Se säikähti. Ja lähti jonnekin. Niin ei ole aiemmin käynyt. Voi ei! Hirvittävää! Olkaa kilttejä ja tuokaa poistin takaisin toivepuuhun ennen kuin se häivyttää koko valtakunnan. Me teemme kaikkemme, Sii. Tuire, poistin suuntaa tuonne päin. Ja kotimme on siellä päin! Menoksi, Bee! Seurataan tuota toivetta. Poistin, odota! Älä poista kotiamme! Älä hävitä sitä! Lokoisa kissan luukkuni! Voi ei! Lepotäkkini oli tuolla. Kalapuffi keksini. Lempipehmo tyynyni. Voi, nyt minun pitää ottaa nokoset varapehmo tyynyllä. Aivan kamalaa. Hyvä idea, Bee. Pannaan poistin nokosille. Poistin! Haluaisitko ottaa torkut? Tämä on hirveä, Tuire! Katti ilman häntä on kuin katti ilman vaatteita. Hetkinen, enhän minä käytä vaatteita. Oi, kuin huomaavaista. Hetki, ei köydestä ole hännäksi. Älä sure edesmennyttä häntäsi. Hups, tarkoitan, että ei hätää. Kun saamme poistimen vietyä takaisin toivepuuhun, kaikki palautuu ennalleen. Palautuuko myös häntäni? Vannotko? Minä vannan. Ennalleen kaikki palautetaan. Askel taaksepäin nyt ota. Menneisyyttä näin rautaa. On toisenlainen kilpa tää. Nykyisyys näin taakse jää. Voi löytää kaiken kadonneen. Kelaa ja mieti vaan. Mitä teitkään aikoinaan? Kun käytät päätä ja ajattelet.
kohta tiedät, mitä muista et. Eikä muisto unhoon jää. Taakse astu. Taakse kelaa. Palaa, palaa. Aikaa selaa. Kadonneet, mut tärkeät. Askel taakse ja siinä kaikki on. Häntäni! Sinä palasit! En enää koskaan päästä sinua silmistäni. Näen sinut nytkin. Tuire ja Bartleby, kiitos, että toitte poistimen takaisin toivepuuhun ja palautitte toivepidaan ennalleen. Kaikesta muusta puhumattakaan. Olet ihku. Kaikki näyttää taas olevan ennallaan. Kiitos, pikkuapurit. Sain häntäni takaisin. Niin, no, munahan on muna. Mutta tämä jäätelötötterö on ihmetys. Katso, Tuire. Monimaku megapallo monsteri tuutti. Vielä ehtii. Ei tipahtanut. Ensimmäinen kilpailuni. Linja-auto täytettelyt. Mene jo, tuomari Tuire. Pidä hauskaa. Oi ei. Munis ei enää pidä kovista äänistä. Minä hoidan. Mene töötöttelyihin, niin minä pööpöilen Muniksen kanssa. Kiitos, Bi. Palaan pian. Ei kissan työ tekemällä lopu. Kuka on Munis? Siinä olet, Munis. Jep. Olen taas silkkisen upea kissa itseni. Tuire! Kiva saada sinut takaisin, Bi. Olit viimeinen. Kaikki ovat taas palanneet omiksi itsekseen. Helmeä! Mutta missä kuoris on? Tässä näin. Emo! Se on vietävä emolleen tippitipi vuorelle, ettei se suukottele enempää. Ei haaskata aikaa. Pinotari emo, hoi! Toimme tuliaisia festivaaleilta. Auttaikohan tämä? Se selviää vain yhdellä tavalla. Saanko? Kiitoksia. Eipä kestä. Se auttoi. En ole tipu. Entä minä? Kiitos. Tadaa! Poppa pipa pippureita. Se on kai neljäs suosikkiherkkuni. Ensin tulee kalapuffikeksit. Kalapuffikeksit ärtsyjuuston kerran ja ekstra kevyt puffiset kalapuffikeksit. Hetkinen! Poppapyhä pippurit. On! Sasuunimehupallot. On! Haitaripillit. Eikö? Kiitos, pikkuapurit. Siis on! Kaikki on valmista yökyläilyä varten. No niin, herkutellaan. Jaa, haitaripilli. Olen kuin prinsessa. Koskaan ei tiedä, vaikka paikalle tulisi oikea prinsessa. Paikalla ollaan. Griselda! Tarvitaanhan juhliin sinut. Niinpä. Missä Fruki on? Fruki-ihanus on täällä näin. Tahdotko jääkylmän sasuunimehun? Kyllä, kiitos. Mutta olisiko sinulla haitaripilliä? Kuinka huomaavaista, Tuire? Moikka vaan, juhlaväki! Kaikki on sujunut. Ihan suunnitelmien mukaan. Nyt kun sateenkaarikuningas vielä tulee, siinähän kai onkin! Tervetuloa, sateenkaarikuningas! Oh! Hää? Teidän majesteettinne. Tää? Lumua laventelista iltaa, Tuire ja Bartleby. Kylläpä jännittää päästä teille yökylään. Varmistin juuri, ettei mikään tärkeä unohtunut, kuten peitto tai tyyny tai... Jos he tarvitsee hammasharjaa, täältä pesee. Jaa, häntäharjani.
Se olikin kateissa. Loistokapine. Purkkakin löytyi. Kuplapaukkua. Kahdotko? Hyi! Ei, kiitos. Ei se ollut hammasharja. Se on mukana. Voi, mikähän se oli? Ei hätää teidän majesteettinne. Meillä on kaikkea, mitä tarvita saattaa. Taivaan siniset tatit! Tuire, tuolla tavoitteisiin tähtäävällä taipumuksellasi täytät toiveet täydellisesti. Samat sanat! Kiitos, sateenkaarikuningas. Peremmälle vain. Sateenkaarikuningas, onpa kiva nähdä. No siinä kaikki. Vieraat ovat paikalla. Näin. Tuire! Tuire! Simmut auki. Täh? Hei, tuoksuu ihan... Namimarjaletuilta! Paistoimme niitä sinulle. Kiitos, kun pelastit kaikki kaupunkilaiset. Ja kun muistit, että tykkään haitaripilleistä. Kiitos myös, kun toit minulle muupuseni. Voi, kiitos teille. Onpa tosi hyvää. Maista sinäkin, Barlby. Parasta. Lettua. Ikinä. Onpa herkkua. Muistakaa, pitää olla hiljaa. Ai niin, lipsahti mielestä. Hyvänen aika! Saanko esitellä sateenkaarivaltakunnan uusimman asukkaan? Grog! Eikä siinä kaikki! Sateenkaarivaltakunnan toinen uusi asukas on... Fluk! Ja Jörg! Kolmoset! Ja nyt jetiperinteen mukaan kaikkien on aika juhlia äänekkäästi! Yeah!